Moi Satu Tuulikarhu. Moi. Mitä kuuluu? Hyvää. Hyvää kuuluu, kiitos. Mä tulin esittämään sulle 65 kysymystä. Ootko valmis? Joo. Iloisia aikoja mielensä pahoittaja -elokuvassa näyttelet mielensä pahoittajan lapsenlasta Sofiaa, joka on aikamoisissa ongelmissa. Minkä neuvonsa antaisit hänelle? Että kaikki järjestyy. Että kaikki järjestyy. Luota itseesi ja luota muihin. Elämä kantaa. Minkä neuvon mielensä pahoittaja antaisi sinulle? Sinulle. Minulle. Nimenomaan. Kyllä ei. Kyllä ei, en ymmärrä. Mutta neuvon, apua. Se varmaan, että syö enemmän perunaa ja keskity olennaiseen. Mikä on parasta omassa työssäsi näyttelijänä? Tarinoiden kertominen. Entä pahinta? Työajat. Mikä on sun lempisana? Aurinko. Mistä sanasta et tykkää? Viha. Mikä sytyttää sut? Musiikki ja rakkaus. Entä mikä lamannuttaa? Viha, välinpitämättömyys, katkeruus. Mikä on sun lempikirosana? Varmaan vittu. Eri kielillä. Sama eri kielillä. Kahvi, tee vai jotain ihan muuta? Kahvi ja tee ja jotain ihan muuta. No jos sä saisit valita kenen kanssa, joku merkkihenkilö, kenen kanssa sä joisit kahvia, teetä tai jotain ihan muuta, niin kuka se merkkihenkilö olisi? Nyt on, oi. Apua. Jeesus olisi kiva tavata, että jos se on ollut, niin että mitä mieltä hän olisi meiningistä. Sitten Tuve Jansson, Minna Kant, Malala Yousafzai. Mitä ääntä rakastat? Musiikkia. Mitä ääntä vihaat? Aseita. Pakkanen vai helle? Helle. Pystyykö ihminen ihan mihin vain? Periaatteessa, mutta se on vähän niin ja näin. Mitä haluat? Elää ja rakastaa. Jos sä olisit räppäri, niin mikä sun nimi olisi? varmaan STK tai Satsuma. Mitä ystävyys merkitsee? Merkitsee rikkautta ja suurta merkitystä elämälle. Jos et tekisi työksesi sitä, mitä nytten teet, niin mikä se toinen ammatti voisi olla? Muusikko. Sitten mä haluaisin olla joku semmoinen noita, semmoinen, joka hoitaa ihmisiä. Kaikkein mua kiinnostaa kaikki vyöhyketerapiat ja reikihoidot ja hieronnat ja semmoinen hoitaja. Onko joku työ, mitä sä et voisi kuvitellakaan tekeväsi? Joo, armeijassa en voisi kuvitellakaan olevani. Kuka on lempisankarittaresi? Sankarittareni. Pocahontas ja Mulan oli ja on edelleen. Mutta sitten myös näitä tosielämän sankarittaria, niin esimerkiksi Minna Kant vaikka. Entäs sankari? Dalai Lama. Millä menneellä aikakaudella haluaisit elää? Vaikka 20-luvulla. Mitä sä tekisit siellä ensimmäisenä? Mä menisin jonnekin tanssipaikkaan, mistä sitä on Charlestonia. Kun sä oot kuvaussetissä, niin mitä sulla pitää siellä olla aina ehdottomasti mukana? Jotakin pastillia Joo, pastillit on kyllä hyviä. Missä synnyit? Kajaanissa. Missä haluaisit asua? Ympäri maailmaa. Vaikka esimerkiksi jossain lämpimässä. No mihin maahan haluaisit matkustaa? Kroatiaan tällä hetkellä esimerkiksi, sitten Etelä-Amerikkaan. Mitä sulla on aina mukana, kun sä matkustat? Passi ja hammasharja. Aurinkolasit. Joo. Ja joo, jotain, joku kirja tai lehti. Mikä oli sun ensimmäinen työpaikka? Ihan ensimmäinen työpaikka. No varmaan kunnon ensimmäinen työpaikka, niin jumppaohjaaja, jos ei lasketa semmosia niinku ihan semmosia kesäduuneja parin kuukauden, jumppaohjaaja. Mitä sä opit siellä?
Mä opin siellä heittäytymistä ja ryhmän ohjausta, semmoista niin kuin, tilanottoa ja niin ohjaamista. Mikä on sun oudoin tapasi? Oudoin tapa. Niitä on kyllä paljon. Revin kynsiä irti tällä tavalla. En pure, mutta revin. Esimerkiksi se, laulan vessanpöntöllä paljon. Mikä on sun motto? Mun motto. Pää kylmänä, sydän kuumana. Mikä eläin kuvastaa sua? Karhu. En tiedä, onko se sitten se, mutta kyllä se ehkä on voimaeläin. Missä ihminen on pahimmillaan? Missä ihminen on pahimmillaan? Silloin kun sitä pelottaa. Pelottaa tosi paljon, pahimmillaan. Silloin varmaan siitä tulee, joo, silloin kun ei ole turvallista. Muistatko ensisuudelman? Muistan. Mistä pahoitat mielesi? Mistä pahoitan mieleni? Välinpitämättömyydestä, ilkeydestä, roskaamisesta. Pahoitan kyllä mieleni niin paljon. Pentele, tosi paljon. Mitä piirrettä arvostat miehessä? Huumorintajua, leikkisyyttä, heittäytymiskykyä, kokkaamista. Entä naisessa? Ihan samoja asioita. Joo, ihmisessä kuin ihmisessä kyllä. Noi on semmosia empaattisuutta molemmissa noiden lisäksi. Tennarit vai korkkarit? Tennarit. Live-lähetys vai nauhoitus? Ehkä live, vaikka paljon pelottavampaa. Lempinäytelmä? Niitä on monia. Pitääkö tällä hetkellä nyt sanoa äkkiä Julia ja Romeo, kun sitä tekee tänne? Joo. Minkä kirjan luit viimeksi? Mä luen sellaista, kun mä en lukenut sitä kokonaan, toi Sapiens. Sitä luen tällä hetkellä. Sitä edellinen, semmonen kuin Portaat taivaaseen, ehkä, joo. Oletko kuunnellut musiikkia tänään? Tänään en ole kyllä vielä kuunnellut musiikkia, vaan kuulokkeet on mukana. Tykkään siitä paljon kuunnella, vielä en ole. Mikä elokuva on tehnyt vaikutuksen sinuun? Monta elokuvaa. Sanon nyt vaikka ensimmäinen kuin Intouchables, ranskalainen elokuva esimerkiksi, mutta niitä on kyllä tosi monta. Ketkä ovat vaikuttaneet ammatin valintaasi? Elina Knihtilä, Anne Balliini Kajaanista ehdottomasti. Tosi paljon kajaanilaisia teatterintekijöitä, mutta eritoten hän... Milloin tiesit, että sinusta tulee näyttelijä? Silloin kun mä pyrin kouluun, ensin Nätylle siellä pääsykokeissa, mutta sitten Teakin pääsykokeissa, vaikka mä en tiennyt, että miten siinä käy, niin mä tiesin syvällä sisimmässäni, että täällä mun kuuluu olla ja tänne mä vielä tulen pääsemään. En tiedä milloin, mutta yritän niin kauan, että pääsen. Se tunsi jotenkin syvällä, tähän minut on tehty. Kenen kanssa haluaisit työskennellä tulevaisuudessa? Niitä on niin paljon. Lea Klemolan, Kaarina Hazardin on päässyt työskentelemään jo niin hienojen tekijöiden kanssa, joiden kanssa nyt on tehnyt. Esimerkiksi noitten. Niitä on kyllä niin paljon vielä. Mut jos nyt äkkiä, niin. No missä elokuvassa olisit halunnut näytellä? Ei, en mä ehkä tiedä. En mä osaa sanoa. Ketä haluaisit näytellä? Ketä olisi upea näytellä? Niitä on niin paljon ihmisiä, ketä haluaisi. Se riippuu siitä tarinasta. Jos on tosi kiinnostava tarina, niin ketä vaan. Mutta en mä tiedä. Niitä on niin paljon. Mistä unelmoit? Terveydestä, rakkaudesta, ihan eri paikkojen näkemisestä, maailman matkustamisesta sekä upeista töistä, mitä on saanut jo tehdäkin, mutta hienoista tarinoista. Onko unelmat saavutettavissa? On, ainahan ne on. Milloin nauroit viimeksi kyyneleet silmissä?
Mä nauroin viime viikolla. Mikä on vapauttavaa? Laulaminen. Missä asiassa olet luonnonlahjakkuus? Häsläämisessä. Mitä kaipaat? Mitä kaipaan? Jään kaipaamaan kesää, rauhaa, lämpöä. Mitä teit tänään aamulla aivan ensimmäisenä? Aivan ensimmäisenä? Varmaan kävin juomassa vettä. Sitä en laitoin herätyskellon pois päältä ja sitten menin juomaan vettä. Päikkärit vai pitkät yöunet? Pitkät yöunet. Yksi asia, mitä ilman et pysty elämään? Toivo ja rakkaus. Siinä oli kaksi, mutta ne on samassa. Kenelle kertoisit suuren salaisuuden ensimmäisenä? Varmaan mun parhaille ystäville tai avopuolisolle. Karvahattu vai lippalakki? Lippalakki, sori. Miltä tuntuu just nyt? Ihmeelliseltä. Jos taivas olisi olemassa, mitä haluaisit Jumalan sanovan sinulle, kun astut portista sisään? Tervetuloa. Kiitos, Satu Tuuli. Kiitos.